vesi, aloe vera ja appelsiini. Herkkä ihon puhdistukseen, rauhoittamiseen ja hoitoon tarkoitettu kasvovesi. Pitäisikö tuossa olla, että herkän ihon? Vai onko se itse kasvovesi? Sitten mulla on tällainen tavallaan huulirasva. Mutta tää sopii myös iholle.
lumenen, hellä. Kosteuttava puhdistusvuide kuivalle iholle. Tai melkein lopussa.
cleansing mousse. Puhdistusvaate. Rengöringsmousse. Ruotsiksi. En tiedä. Jossain vaiheessa mä olisin uskaltanut. Jos ei ole ihan kauhean väsynyt illalla, niin musta ihanhoito on jopa hauskaa. Eli esim. Aina lomalla on kiva hoitaa ihoa. Mut nyt kun on taas koulu alkanut, tai siis yliopisto, niin ei ole kauheasti riittänyt jaksaminen laittamaan mitään naamioita. Suokin.